ensimmäisenä olen käynyt lukion 3 vuotta. Se nyt ei ollut sitten se ihan meikäläisen paikka, että kävin sitten merkonomiin. Se aika nopeasti meni kyllä ohi, että se oli vajaa 2 vuotta, että oli aiempaa työkokemusta. Merkonomihan antaa tosi hyvät valmiudet niin kuin vaikka mihin eri tehtäviin. Mutta se on mun mielestä niin kuin ihan itsestään kiinni, että mihin sitä päätyy. Että valihtamalla ne oikeat työharjoittelupaikat, niin sä saat kontakteja yrityksiin. Kun sä hoidat hyvin ne hommat, niin sut kyllä muistetaan siellä. Siis ne hyvät tyypit pääsee töihin kyllä. Kova on ollut höpöttämään aina. Esiintyminen on se mun juttu. Mulla on suvussa myyjiä kanssa, niin jotenkin se kiinnostaa. Muutenkin, että saat olla paljon ihmisten kanssa tekemisissä. Ja samaan tien kun tulin merkonomille, niin se tuntui, että tää on se juttu. Ja kiinnosti käydä sitä koulua. Lukio ei oikeasti napannut sen takia, koska ei, niinku, se on niin kirjapainotteista. Ja merkonomi oli enemmän käytännönläheistä, niin kyllä se tuntui niinku omalta jutulta saman tien. Opettajat oli äärettömän mukavia. Ja semmosia niin kuin kannustavia mun mielestä. Että se teki niin kuin, se mun mielestä motivoi niin kuin käymään sitä koulua, jos jaksaa niin kuin opettajat kannustaa ja näin poispäin. Niin Sitten muutenkin, kun siellä oli mielenkiintoisia aiheita ja sitten niin kuin käytännön tehtävät, mitä me tehtiin, niin oli niin kuin tosi hyviä. Prismalla, mikä on tuossa vieressä, niin me tehtiin ihan semmoista, että ei kun vaan tonne käytävän varta ja esittelee imuria ja yritäpä myyä siitä. Se kun sut pistetään siihen tilanteeseen vaan, että nyt sä vaan myyt tätä yhtä tuotetta. Se, että sä joudut menemään ja hakemaan ne itse ne asiakkaat, niin just tommoista niin kuin käytännönläheisiä harjoitteita niin pitääkin olla koulussa. Mun mielestä se on varmaan paras. Niin kuin harjoite, mitä meillä oli koko sen koulutuksen aikana. Merkonomilla niin oli tuo asiakkuuksien hoito toppi tulossa ja meikäläinen sitten mietin, että mikähän se on semmonen, niin kuin, että siinä pitää olla hyvät etenemismahdollisuudet. Se on kiinnostava paikka. Ja silloin tässä oli vielä ekspertti. Mä tulin ekspertille niin kuin toppimaan. Kävin Hyväsen Joukolta kysymässä, että olisiko mahdollisuutta päästä. Ja sit mä pääsin tänne ja olin sen 2 kuukautta tässä puhelinpuolella ja kysäsin sitten, kun mulla oli sen jälkeen Espanja-toppi, että olisiko mahdollisuutta niin kuin päästä töihin sitten, kun tuun takaisin ja ehdottomasti. Ja saman tien, kun Suomeen tulin takaisin, niin ei ollut vielä edes papereet kourassa, niin tänne vaan duuniin sitten. Ja siitä se sitten lähti. Hyvä myyjä. Äärimmäisen tärkeää on palvelumyynti. Ja hyvä myyjä tarjoaa kaikille. Yrittää tietenkin olla ystävällinen. On ennakkoluuloton. Kaikki ihmiset on samanarvoisia samalla viivalla. Sanottaisiko näin, että mun mielestä tämä homma suola on siinä, että tässä on minkäännäköisiä rajoja, että miten hyvä sä voit olla. Sä niinku voit kehittyä koko ajan paremmaksi ja paremmaksi. Joka kuukausi sä pystyt laittamaan itsellesi tietyt tavoitteet, mihin sä pyrit. Ja sä pystyt koko ajan puskemaan itseäsi niinku parempaa ja parempaa ja parempaa. Että siinä on niinku koko ajan niinku se tekemisen meininki. Et mulla on ainakin itselläni henkilökohtaisesti se, että on vaan pakko niinku rikkoa niitä omia ennätyksiä sun muita. Nyt kun on ollut tässä sen suurin piirtein kohta vuoden, niin kun ensimmäinen vuosi on täynnä, niin lähtee toinen vuosi ja pystyt vertaamaan itseäsi vuoden takaisin. Rikkoo aiemmat, mitä on kuukausittain tehnyt. Miettii palata vuoden taaksepäin ja miettii, että missä on niinku kehittynyt. Meistä jokainen on erikoistunut niin kuin omalle puolelleen ja mulla ne on nämä puhelimet lähinnä. Aluksi niin käytettiin oikeastaan niin kuin internetistä, niin haettiin niin kuin tietoa, että jos joku asiakas tuli kysymään tiettyä mallia. Olit silleen, että joo, että ootahan hetki, mä katon ton netistä. Sä katsoit sieltä speksit, ne pikkuhiljaa rupeaa jäämään mieleen. Ihan kaikista näistä niin kuin suosituimmista mallista, niin ne muistaa kaikki ulkoa. Ei niitä tarvii erikseen lähteä enää katsoa. Sitten tosi paljon kollegoiden avulla niin oppinut. Sieltä tuli tosi paljon niin kuin tietoa sitten näihin tuotteisiin liittyen. Elektroniikkamyyjä ei tiedä kaikkea niin kuin jokaiselta puolelta, että tosi moni olettaa, että hei, sä oot täällä töissä, sun pitäisi tietää tästä kaikesta kaikki. Mutta se ei pidä paikkansa. Mä sanoin ihan suoraan, että hei, mä en ole tältä osastolta, että tossa on semmonen kaveri, joka tietää tästä enemmän kuin minä. Niin työporukka on aivan uskomaton, että se on semmonen asia, mikä auttaa niin kuin jatkamaan. Sitten se, että kun oot jo päässyt eteenpäin, olit aluksi ihan myyjä, nyt oot osastovastaava ja on mahdollisuuksia niin kuin edetä. Ja en mä tiedä, uran rakentaminen tällä hetkellä niin on semmonen, mikä ei niin kuin auttaa niin kuin jaksamaan koko ajan. Tavoitteet on semmonen, mikä on kans, että
se niin kuin auttaa jaksaa. Ja tietenkin, että joka päivä on uusi päivä. Ei voi tietää, mitä tapahtuu, vaikka olisikin tiistai tai keskiviikko. On tiedossa rauhallinen päivä, mutta ei ikinä tiedä, jos sieltä napsahtaa kuule hyvä kauppa. Niin ei voi ikinä tietää, mitä tapahtuu. Kyllä mä sanoisin niille kaikille, jotka aloittaa niin kuin merkonomitutkinnon, että ehdottomasti niin se työharjoittelupaikka niin pitää valita tarkkaan. Et ei niin kuin tuhlaa niitä työharjoitteluita siihen, että menee semmoiseen paikkaan, missä ei niin kuin viihy. Siis mullakin oli yksi semmoinen paikka, että joka ei oikeastaan niin kuin kiinnostunut millään tavalla, ei niin kuin miellyttänyt. Sen kyllä varmaan huomasi mun asenteesta siellä. Vaikka sieltä hyvä numero tulikin, niin en mä itse ollut tyytyväinen siihen, että mitä mä siellä tein. Mut sitten kun mä tulin esimerkiksi tänne, mä olin ihan innoissani, että jes, mä voisin tehdä vaikka ylitöitä koko ajan. Et silloin kun sulla on tommonen fiilis, niin silloin tietää, että on oikeassa paikassa. Sitten vaan venäillään, että asiakkaat tulee myymälään ja palvellaan parhaamme mukaan. Yritetään tehdä kovaa tulosta.